Morjesta tää Tatumies ja Nolla Joukkari. Me pelaillaan mineen. Nolla Joukkarin ääni nyt satunnaisesti rupesi jotenkin lakiittamaan. Niin tämä esittelyvideo minä voisin nyt tuosta Nolla Joukkarin 00. Niin. Pääsis meidän kanavalle tulee Minecraftia, MV3, Black Opsia, JTM. Tilatkaa, tykätkää ja pistäkää kommentteja ehdottomasti, mitä video haluaisitte, että me laitettais vielä. Limboa voitais kuvata ja tää, mikä tämä nyt olikaan, Slendermania ja ehdottakaa hyvä kuvaussohta mulla, kun mulla niitä ei nyt vielä ole, niin todella Joukkari hoitaa kuvaukset, niin sitä tehdään niinku moi moi.